me ollaan tosiaan menossa Ideaparkkiin rakentaa sitä meidän pistettä. Nyt tultiin ekaksi hakeen siis lattiaa. Ja seinä pitää peittää kokonaan, jollain me tultiin nyt Byggmaxiin hakemaan lattiaa, mikä sitten asennetaan tänään. Myöhemmin mennään hakemaan seinät. Eilen me päästiin viemään syntymännälle asuntomessukohteeseen. Se on kohde numero 14. Käykää katsoa sieltä. Siihen ei voi koskea. Se on siellä huoneessa niin kuin yleisesti asuntomessuilla on, että ei oikein voi koskea. Että voi vaan katsoa, mutta on siellä esillä. Saadaan meidän esite sinne. Niin ihan huippujuttu. Ja sitten nyt samaan aikaan toi Ideapark. Niin super siistiä. Että nyt niinku fyysisesti syntymännällä pääsee esille. Ja Ideaparkissa sitten, no meillä on vielä vähän auki, että miten me se tehdään. Että onko se silleen, että siitä voisi, kyllä todennäköisesti silleen, että aina sitä se voi ottaa syliin ja kokeilla. Että se on vähän niinku se pointti, että nyt ihmiset pääsisi testaamaan sitä. Mutta joo, meillä on tosi kiire aikataulu, kun nää tuli vähän viime tippaa, tää Ideaparkin showroomi. Niin meillä on ollut ihan super kiire, niin että oikeasti vaan 2 viikon aikana kaikki niin tapahtuu. Ja samaten toi asuntomessu-asia, että sekin ihan niin viime tipassa laiteltiin viestejä. Onneksi sitten päästiin yhteen kohteeseen, ihan huippujuttu. Vähän ehkä semmonen pikku stressi. Mutta ei se mitään, kuuluu asiaa. Ja tälleen paineen allahan saa parhaiten tehtyä. Täällä siivotaan. No niin, aamukahvit tai aamupäiväkahvit. Onks tässä noi kannet? Joo, mä olen maitoa vielä. Tää istuu tähän. Joo, testaa. Me ollaan nyt Jyskissä mallailemassa, miten me otetaan sinne tilaan. Mut nää on ihan siis matchi, mut siinä tuolille ei voi kyllä juoda kahvi. Ei voi. Ei. Mut sen takia meillä on pöytä, niin sitä voisit käyttää. Jep. Joo, tää on ihan supermukava. Mut tää on kyllä aika cute. Tai siis tää karvakangas. Sopii Nallenkaan. Kivat kukat löytyi. Tää on hyvää kontrastia siihen vaaleeseen, niin sit me katsotaan nyt vilttiä, että sekin olisi tommonen tummempi. Mut ihan perfect. Ja se pöytähän on tosiaan pienempi, mutta Toi sopii ainakin. koska ei sen pöydälle tulisi periaatteessa muuta. Samalla mallilla, niin sehän alkaa rakentua. Täällä on taas viemärihommia. Viemärihommia, nonni. Ei löytynyt kalasaatoa tälläkin. No, Siis miksi nämä viemärihommat aina seuraa meitä? en tiedä. Mikä tila me avataan? Mutta viimeksi meidän oma tila, niin siellä oli kunnon kalahajut, niin tai ainakin parempi. Nyt ei oo kalamies ollut viimeisessä. Showroomin seinät, niihin tuli tommoset akustiikkapaneelit ja me saatiin nää yhteistyönä tamperelaisen paneelituotteiden kanssa ja aluksi ajateltiin, että on aika vaaleat, mutta sitten ne osasi hyvin neuvoa, että tumma taitaa sopia, ne olikin ihan täydelliset. Ja ne oli myös helppo asentaa ja teki tosta tilasta ihan supermakea. Takka on kyydissä. Epun lemppari. Lemppari taas. Lemppari, se on matkustellut vähän. Nyt se on sentään vähän pidemmän aikaa eikä yhtä päivää. Mitäs se on? No niin, mitäs sieltä löytyy? Meidän pöytä. Siis onhan se kivan kokoinen. Niin on. Joo. Oi, aika painava. Nice. Joo, se on tosi hyvä. Ja täältä löytyy Teddy-tuoli. Siis toi tulee olemaan niin hieno. Se pöytä täällä. Hienosti tuossa ostoskärrien vieressä. Mut me valittiin nyt kultaiset nää listat.
Yleensä ne on hopeita, mutta nämä kultaiset on paljon kivemmat. Koska me tykätään kultaisesta. Ja tosiaan takka, toi ei varmaan ole takan lopullinen paikka, mutta let's see. Tonne tulee vielä ne rimapaneelit. Lattia on oikeesti ihan superhyvä. Mehän mietittiin koko lattiamattoa, mutta päädyttiin sitten tähän laminaattiin. Pitkä ei haittaa. Jee. Hieno siitä tulee. Ja toi sävy on tosi hyvä. Se vielä lungottaa vähän. Hommat edistyy. Ja kuinka pitkä päivä meiltä tänään oli Sade? 13 tuntia. Ja, mut aika hyvin saatiin tehtyä. Vaikka ollaankin vähän väsyneitä. Vähän väsyneitä, mutta vähän pitää kärsiä ja sitten koittaa. Ja sitten koittaa. Onni koittaa sitten. Eli C-sisäänkäynniltä pääsette meidän showroomille. Päivä 2. Mitäs kello on? Kohta 3. Meillä oli vähän hitaampi. Me tultiin tänne vasta 12 ja me ollaan syöty lounasta ja nyt me mennään hakemaan sellaista hyllykköä, mihin me laitetaan sitten kaikki nallet esille ja sitten vielä tarvitaan se kasvi. Eiku niin, nyt me käydään hakemaan kahvia. Nyt me tultiin mallailleen näitä. Vitsit! Oi! Pitäisikö ottaa tää? Nää tuli lahjakortti ja sitten flyereita. Jee! No niin, nyt me avataan rollapit! Siis miten tää pysyy? Sitten lisää kokoamista. Täällä on tulossa hylly. Ja rollapit saapui, mutta ne ei olekaan nyt ihan hyvät, koska ne on ihan rypyssä, niin me katsotaan suoristuksen huomiseen mennessä, mutta jos ei, niin sitten saadaan kyllä uudet. Ui pien. Okei. Oltais aika lailla valmiita ataamaan. Me hommattiin tällainen penkkikin tänne vielä ja saatiin, mä näytän, valaistukset tänne näin, hienot, joo. Oikeesti tästä saa näyttää hienolta. Siis superhienolta. Joo, noi valot. Mutta tuli uudet rollapit, niin ne ei todellakaan ole käyttökelpoisia. Ja toivottavasti nyt saadaan uudet vielä tänään, koska muuten se menee maanantaille. Mutta joo, tää on pieni ongelma tässä. Joo, no niin siis valot on ihan superhienot. Ja hän hengailee täällä. Ja siis aivan suora nytten. Ihanaa. Sitten me tultiin satamaan. Rempäällään tänne johonkin satamaan odottaa, kun vielä Lindanalle tuodaan tänne, niin me voidaan viedä se tonne showroomille ja sitten olisi päivä pulkassa. Toivottavasti. Vähän väsyttää oikeesti. Vai mitä? Väsyttääkö yhtään? Joo, on tässä muutama pitkä päivä takana. Oo. Ei kyllä oikein enää pysty. Ei ajatus kyllä kulje. Siellä hän odottelee. Oi. Moi! No niin, hän on nyt päässyt venekuljetuksella, niin me viedään tää sitten showroomiin. Lindanalle saapui tänne. Uhu.
Hyvältä näyttää. Näyttääkö hyvältä? Nyt lähtee teippaukset pois. Täältäkin meillä on aputyövoimia. Kyllä sieltä lähtee, niin tulee vähän avaruutta tähän ja valoisuutta. Huomioon noita seinistä. Saatiin nyt kaikki teipit pois molemmilta puolilta. Näkee kauempaa sitten nämä nallet. Kun kävelee tuolta, niin sitten Mikä fiilis? tosi hyvä. Nyt meillä on täällä valmista. Mä oon täällä Lindolla olleen kanssa ja tosiaan nyt on maanantai ja mä oon aika busy, joka on hyvä juttu. Ja siis täällä meillä on tää yksi nalle on aina täällä kokeiltavissa. Ja täällä on tää kyltti, että voit ottaa nalleen syliin. Jota voi aina syleillä. Sitten meille tulee tähän niinku tommoset aidat tai mitkä nyt onkaan. Sitten muuten kun me ei ole itse paikalla. Et sitten nää kyllä näkee nää kaikki nallet täällä. Näitä eri kokoisia ja siis hyvin on nyt lähtenyt käyntiin ja oli vähän rankka viikko tässä, mutta tää on nyt vihdoin valmis. Niin tervetuloa!